Morjesta, mä oon Jytsannun ja mä vastaan teidän kysymyksiin nyt, että tänne on valittu jotain kysymyksiä, mitä eilen oli tullut ja mä vastailen näihin. Dansko on kysynyt ensimmäisen kysymyksen, että täällä on esikuvia, että esikuva maalivahti, että yksi suomalainen ja yksi ulkomaalainen, niin totta kai suomalaisia on tää Pekka Rinne, niin kuin on Kempeleestä niin kuin minäkin ja täällä pelannut, niin aika hyvä ura on tehnyt, niin se on niinku suomalaista ja ehkä ulkomaalaiset sitten Carey Price tykkää katsoa sen pelityyliä, että se on semmoinen tosi rauhallinen sillä maalissa ja liikkuu tosi hyvin, niin sitä mä tykkään kyllä seurata, että siitä on hyvä katsoa mallia. Sitten pysyy alaviiva kysyn, että liigan paras halli. No totta kai mä tähän Raksilaan vastaan, että eihän se muita vaihtoehtoja ole. Että tämä Raksila on kyllä mun mielestä paras halli, mitä on liigassa ja täällä on kyllä mukava pelata. Santtu Martikainen alaivan kysynyt, että kuka on sun idoita, ketä ihailet, katta ihailet, niin no jos mä vastasin siihen, että ketä maalevahtia mä ihailin jo, niin ehkä totta kai niin kuin kentän ulkopuolella oma isä totta kai iso idoli, että sitä on seurannut pienenä näin. Mikä sai sut jäämään Ouluun vielä pitkästi aikaa, oliko helppo päätös tehdä jatkosoppari? No oli kyllä helppo päätös tehdä, että varmasti täällä niin kuin annetaan mulle mahdollisuus ottaa se seuraava steppi uralla, niin mielellään kyllä tänne jää, että se vähän täällä antaa sen mahdollisuus, mutta se on vähän niin kuin itsestä kiinni, että pitää tehdä vaan joka päivä hommia sen eteen, että pääsee vielä eteenpäin tästä. Erminea 88 kysyn, että luustin torjunta vai levyliimaus? No tietenkin jos se on joku hieno venytys, niin luustin torjunta on aina kyllä tosi hieno, että varmaan mä sen otan tässä näin, mutta levyliimaus on kyllä aika legendaarinen, että kyllä sekin menee. Alaiva Mirsu, alaiva 07, kysyn, minkä ikäisenä aloit jääkiekon ja miksi? No, luistelu koostaisi olla joskus, minkä ikäinen olisi ollut, joku 4-5-vuotias, kun meni sinne. Ja sitten niinku ihan jääkiekon aloitin kunnolla sille ensimmäisen luokalla, että olisikaan joku sinä veti puoleensa, että mä haluaisin sitä pelata, että varmaan koska testaamassa ja tuntunut mukavalta, niin sen takia ottanut pelaamaan sitä. Komu Olavi Laine, mitkä mietteet tulevaan kauteen? No tosi hyvillä mielellä meidän kyllä, että niin aloitan tämän kauan, että eka kausi niin saa ottaa kunnolla liigassa, että tosi mukavaa on kyllä päästä kerrankin aloittaa tälle, tai vihdoin päästä aloittaa, että se eteen tehty aika kauan hommia ja nyt sitten palkitaan tämä, että pitää vaan pystyä pitämään se paikka täällä. Paras pelaaja, ketä vasta olet pelannut? No varmaan tämä Jack Hughes tai Kaapo Kakko, että nämä on tosi poikkeuksellisia tai niin kuin lahjakkaita pelaajia. Että totta kai niin kuin, kun nuorempana pelannut niitä vastaan, niin ne on aika ylivoimaisia sillä kentällä, niin vähän saanut olla niittenkään hereillä siellä. MP pesäpallo. No totta kai ihan hyvä laji, että en nyt ihan hirveästi ole pelannut. Kyllä se on ihan kiva laji vielä, kun osas pelata, jos varmasti vielä kivempaa. Mikä on sun aloituskenttä, ketten kanssa olet pelannut, niin totta kai mä haluan olla siellä maalissa ja sitten pakeiksilla ja tämä nykyinen pakkipari sieltä Lasse ja Topi, että varmasti tulee sille ainakin hommia, niin kuin Topi ja kiekolla ja Lasse pystyy sitten vähän paikkailemaan niitä ja hyökkäyskentällinen, niin silloin Ukasetissa kisossa kun voitettiin, niin toimi kyllä tosi hyvin tuo kakko Kotkaniemi nurkki, niin laitetaan vaikka se siihen jäädä, niin ainakin saadaan maaleja aikaiseksi. Petopodi on itse kysynyt, että onko Petopodi mielestäsi paras podcasti, niin jos tähän vastaan, että ei ole, niin ei varmaan, tai pääsee helpommalla, että ei varmaan Petopodi enää hirveästi haastatteluja tee, mutta on se ihan ok podcasti, että kyllä sitä voi joskus kuunnella.